tämä oli Oskar Lindbergin kansansäädön pohjalta. Säädöpenevän Habirsi Taalaimaan Karjamajointa. Anja Aho toi pihattaita säveliä. Taaluartaissa tekee pastori Laari Klauman liitetty Turistolmaakosta Viikonjärveltä. Eräänä kauniina arkitsen päivänä. Poikani pyysi, että lähdetään kalastamaan. Hän oli jo muutamana päivänä asiasta puhunut ja olimme vanhempina luvanneet viedä hänet kalaan. Ja nyt koitti se päivä.